Jussi, kaksi ottelua tarvottu nyt syvässä suossa niin sanotusti. Joo. Eli missä mennään tällä hetkellä? No kyllä se tietysti mieli vähän maassa. Että, niin kuin sanottu, niin on meillä paljon työsarkaa tehdä ja paljon tekemistä. Että Porissa oli ihan hyviä välätyksiä, mutta en tiedä, että on joku mystinen lukko vähän päällä eikä jätkät uskalla pelata. Että mennään tilanteisiin, mennään yli ja niitä asioita, mitä ollaan viime viikolla taas 2 viikkoa harjoiteltu, niin niitä ei kyllä näe ollenkaan yhtään tuolla pelissä. Niin, kaveri iskee aika armottomasti meidän omista pallonmenetyksistä. Menee pallonmenetyksi, ylipelaaminen, tulee vastaiskuu koko ajan. Ja ollaan koko ajan, että on jätkille, hei, missä sun pitää sieltä, mutta kun en tiedä. Toi joku nuppi sekaisin tai joku tota ajatellaan tai ihan muuta. No, 2 peliä vielä tänään jäljellä. Milläs joukkue saadaan ylös tästä? No ei, vaatii aika paljon duunia meiltä. Todella paljon. Aika vielä riannassa ja ei mitään, että omaa peliä lähdetään kehittämään. Vaikka maali ei ole mennyt paljon, niin taitaa olla niin, että maalivahdille voi antaa vielä puhtaat paperit kuitenkin. Kyllä niillä, että on niin hikki riittänyt, että jätkät on vähän märkiä sää, että tekemistä on riittänyt niille. Ja pitää nyt tietysti positiivista sanoa, että on tullut onnistuneetkin siellä vähän muutama maali ja muutama tolppakin saatuna. Terotettu joukkoja, että 2x15 minuuttia se, että näistä määrittää se, että kumpi kerkeä tehdä enemmän nopeita maaleja. Tuolla on vähän yliyrittämistä ollut sorttia. Tästä lähtee sitten parantamaan. Hyvä. Ei muuta kuin Jemi kahteen tämän päivän viimeiseen peliin. Kiitoksia. Hyvä, kiitos.